otettiin käyttöön vuoden 2013 lopulla Sodankylässä Kevitsan kaivoksella. Nikkeli- ja kuparirikastetta tuottava Kevitsa toimii perinteisin menetelmin. Päästöjen ja energiankulutuksen minimoimiseksi uusin Komatsu on sähkökäyttöinen. Energiatehokkuutta parantamalla turvataan useita satoja pohjoissuomalaisia työllistävän kaivoksen kannattavuus jatkossakin. Ympäristön suojelemiseksi ja turvallisuuden varmistamiseksi kuljettaja tarkastaa lastauskoneen samalla tarkkuudella kuin lentokapteeni koneensa ennen nousua. Työkone tarkistetaan jokaisen työvuoron alussa. Täytetään tarkistuslaput huoltoa varten turvallisuuden takia. Eli pistosta tarkistetaan ensin maanvaraisesti telasto, telarungot, telapyörät, ettei siellä ole mitään vuotoja. Sitten samalla katsotaan ylävaunu, ettei sinne ole tullut mitään iskuja. Kaapelikela. Siellä ei ole mitään erikoista. Ketjut on paikallaan ja kunnossa. Kaapelissa ei näy mitään vaurioita. Portaat, rappuset on paikoillaan. Ja sama tehdään sitten toiselle puolen konetta. Sitten kauha. Katsotaan, että siellä on kaikki kulutuspalat paikoillaan. Kynnet, välikynnet, eikä näy murtumia. Ja rasvaa tulee kaikkiin tappeihin. Ja sitten katsotaan puomisto. Ei ole öljyvuotoja sylintereissä, eikä ole mitään iskuja tullut sylintereihin. Rasvarilletkut paikoillaan ehjät. Siinä se on sitten tämä alavaunun osalta tarkistus. Ja konehuoneesta tarkistetaan vuodot, öljysilmät ja samaten hydrauliöljy. Yläkannelta katsotaan rasvarisäiliöt, että ne on päällisin puolin kunnossa. Samaten kuin puomisto tarkistetaan vielä täältä ylhäältä vuotojen ja murtumien varalta. Rasva tulee kaikkiin tappeihin. Siinäpä se. Sähköä saa kytkeä 8-tonnisen. Kevitsan Komatsu PC8000 painaa 762 tonnia. Se on lähes 2 kertaa enemmän kuin täyteen lastattu maailman suurin kuljetuskone. Raaka voima tarvitsee taakseen riittävästi rautaa. Kuljettaja istuu noin 9 metrin korkeudella maanpinnalta tilavassa ohjaamossa, jossa on myös lisäistuin koulutustarkoituksiin. 3 kameranäyttöä mahdollistaa ympäristön liikenteen seurannan ja dumpperin kuormavaaka lähettää kuormapainon Komatsun kuljettajan näytölle reaaliaikaisena. Kasitonnisen 4 hydraulipumppua saa käyttövoimansa lähes 3000 kilowatin tehoisilta sähkömoottoreilta.
Niiden syöttöjännite on 6000 volttia. Hydraulijärjestelmän kokonaistilavuus on 11 500 litraa, ja kun öljy vaihdetaan, se tehdään säiliöautolla. Hydrauliikka tuottaa 310 baarin maksimipaineella yli 8000 litraa minuutissa. Komatsu PC8000 toimii pääosin 3 vuorossa, ja keskeytymätön lastaustoiminta vaatii myös riittävän määrän koulutettuja kuljettajia. Komatsun luovutustilaisuudessa jaettiin myös kuljettajille diplomit suoritetun koulutusjakson päätteeksi. Vaikka uusi lastauskone on ominaisuuksiltaan ykkösluokkaa, koneen koko ja paino vaativat kuljettajalta erityistä osaamista. Kevitsan 3 vuorossa toimivasta avolouhoksesta saadaan nikkeli- ja kuparirikastetta noin 150 000 tonnia vuodessa. Rikasteet kuljetetaan maanteitse Oulun ja Kemin satamiin, ja jatkojalostuksen kautta Kevitsan kallio tuottaa vuodessa noin 10 000 tonnia nikkeliä ja 20 000 tonnia kuparia. Tuotantoa tullaan lisäämään, ja sen vuoksi uuden Komatsun työvuoron aikainen suorite 30 000 tonnia lastattua kiveä tulee tarpeeseen. Avolouhoksella on käytössä 6 poravaunua. Lastaus suoritetaan 2 Komatsu-pistokauhakoneella ja 1 Komatsu-pyöräkuormaajalla. Lisäksi käytössä on 8 louhosautoa. Kun aiemmat louhosautot ovat dieselsähköisiä, louhoksen syventyessä ja ajoteiden vakiintuessa myös autojen käyttövoimaksi tulee sähkö. Kevitsa kehittyy ja sähköistyy määrätietoisesti. Yksi merkkipaalu on Komatsu PC8000.